Pro on muuten hyvät suppari. Löytyy painetta joka lähtö. Ei mitään jakoa. Pitää olla kupit, et ei niinku kuulo mene. Tulee niin paljon kaikkea paskaa tuolta korville, että ei pysty hui. Älä ota. Hei, tässä näette aidon pahvikartion subwooferista. Ja toimii. Liikkumavara on helvetin hyvä. Materiaali on ok. Pitkä liike, paljon painetta. Se on jumalauta, se on hieno asia. Mä testaan vielä vähän. Löytyykö mut täältä paineita? Etsitään joku hyvä biisi. Pidä huivistasi kiinni, nyt mennään. Nyt mennään. Tää on näin tällaisilla, mitkä maksaa kolme tonnia maksaa ruuvit tohon suppariin. Niin